Hänen keisarillinen majesteettinsa täten armollisesti ilmoittaa myöntäneensä anojille, rukin direktööri Railikille ja hovioikeuden ylimääräiselle notaarille Bögmonille luvan ja erioikeuden rakentaa ja perustaa Masuuni Kulonsuon rautamalmin puhaltamiseksi, valutavaraksi ja takkiraudaksi. Nimekseen ruuki sai Höfors. Se nousi nopeasti suomalaisen valintoteollisuuden yhdeksi kärkinimeksi. Masuunissa työskenteli 15 työntekijää. Puhalluskauden eli Masuunin toimintajakson aikana töitä tehtiin urakalla 24 tuntia vuorokaudessa, 7 päivää viikossa, niin kauan kuin raaka-aineita ja vesivoimaa riitti. Suurin osa palkasta maksettiin aluksi muonapalkkana, joka koostui muun muassa rukiista, suolasta, voista ja herneistä sekä sokerista, rullatupakasta ja paloviinasta. Hyvät malliavun työntekijät, takana on jälleen yksi työntäyteinen viikko. Tämä viikko on ollut hyvä. Olette olleet ahkeria ja tehneet hyvää työtä. Valutuotteet ovat olleet ensiluokkaisia. Tekisin mieleni toimia niin kuin tehtaanjohtaja Josef Bremer muinoin ja aloittaa kehuminen Masuunin takkiraudasta, joka on ollut laadultaan priimaa. Bremer kuitenkin varmasti itse asiassa kehuisi koko puhalluskautta, eli noin 3 viime kuukautta, jotka ovat sujuneet moitteettomasti. Toimikaamme niin kuin Bremerkin olisi tällaisena päivänä toiminut. Ansaitsette paloviinaryypyn jokainen, mutta muistakaa, ettei tämä juottaminen tavaksi tule. Laittakaahan kuitenkin tällä kertaa pullo kiertämään ja taputtakaa itseänne ja toisianne olalle. Meidän ei kuitenkaan ole tyytyminen yhteen hyvään kauteen. Laadun ylläpitäminen edellyttää meitä kaikilta jatkuvaa huomiota. Emmekä saa antaa otteen lipsua missään vaiheessa. Jos nyt kuitenkin jatkan Bremerin jalanjäljissä, muistutan, ettei raha puussa kasva. Eikä onnistuneen työnjälki ole itsestään selvää. Jos minäkin heittäisin rahaa joka paikkaan, ei tätä tehdasta olisi edes olemassa. Ja nyt arvoisa malliavun henkilökunta, pistetään pullo kiertämään.
Hyvästä työstä ansataan kiitos. Sitten jatketaan. Oho. No niin. Kahdessa on oikein. No. Saanko mä liian vähän? Kato paljon. Mä ajattelin, että sä ollut töissäkään puolella. Vähän. Mitä sieltä? No joo. Joko sait tilipussin? Sain. Missäs rahat on? Anny, ukon pitää itse rahansa. Kyllä perhekin rahaa tarvitsee. Äläs nyt. Vai viekö itse joka pennin kotiin? Taitaa mennä pernakuopan meidän teidänkin rahat. Äläs nyt. Se on varmaan jokaisen oma asia. Ja pernakuopan meijällä. Tien vaik veisinkin. Ja sais tää sun kiukkossin joskus tulla. Vai sais? Ja milläs me ei sitten pärjättäis? Mistäs me ei ruokaa saatas? Mä kysyn vaan! Enhän mä edes tahdo sinne mäjällä. Kyllä mun sun sopat riittää. Mä sun sopat näytän. Kyllä mäkin kotiin menisin, jos ois oma kaffenkeittäjä. Ei oo meidän muijan lihasoppaa parempaa. Mä pistin sulle pullafleetakin valmiiksi. Ja kaffekki on varmaan reeras. No, otan nyt. Ja ajois kotiisi. Niin.
mitenkään. Kyllä nyt näkyy. Ja se on meidän ukon laittama amme. Mistä sä sen nyt jo tiedät? Se pistää aina päällimmäiseksi ton paistinpannun. Kyllä se meidän uko. Mä olen aivan varma. Kyllä meidän ukkokin laittaa paistinpannun. Välillä laittaa 2. Kyllä mä luulen, että se on meirä. Meirä ukko tekee aina isoimman kuorman. Ja kattokaa nyt, onhan tossa takimmaisessakin pannut päällä. Mun rupee kyllä harmittaa. Et sä luulet meidän kaikkien muiden ukkoja laiskoiksi. Kyllä meidänkin ukko osaa ison kuorman tehdä. Et kyllä toi ensimmäinen voi olla meidänkin. Sitä paitsi, kyllä toi vasemmanpuoleinen on sittenkin meidän. Mä tunnistan ukon pakkaamisen. Se on niin tarkka mies, pistää koko ammeen täyteen. Komeet on kuormat kaikissa ammeis. Ja paistipannujakin jokaisessa. Kuule, ota sä vaan toi ensimmäinen. Mä otan ton takimmaisen. Ota sä sentäs se ensimmäinen. No ei mun tarvitse, ota sä vaan. Ei kyllä sä sentäs voi. Nyt taas mennä jo jokivarteen vastaan. Kattos, kyllä se on teidän. Otaks mä sen? Ota sä se. Siinä on vaan yksi paistinpannu, kyllä se on teidän. Kyllä se on hyvä kuorma, mä sen otan. Joo, ota sä. Ottakaa nyt joku se. Kans mä vastaan. Ruukin vanhimpia työväen asuinalueita on Fagerkulla. Työläisille tarkoitetut talot olivat punamullattuja valkonurkkaisia tyyppitaloja, kun taas työnjohtajat asuivat valkoisissa rakennuksissa. Elämä Fagerkullassa oli vilkasta, erityisesti lasten ansiosta. Mukulat, menkääs matkoillisiin. Sekoitatte meitin pyykit. Pojan neesit ja liika pois tieltä! Päivää! Ootteks te sitä väkeä, kun muuttaa tänne asumaan? Mä kuulinkin, että semmoista porukkaa on liikenteessä. Onpas hyvä, kun mä asuin paikalla. Mä olen Öömanska. Mä asun ihan tossa mäjen toisella puolella ja mä olen viemässä kahvepulloa meidän Aleksanteri Litte Öömannille. Aleksanteri on valurina tossa tehtaalla ja tehtaan väkeähän me ollaan kaikki. Te opitte kyllä tuntemaan meidän Aleksanterisi, kun muutatte. Teihän muutatte tuonne uudella puolella asumaan ja nyt me ei ollaan täällä vanhalla puolella.
No, se on makuasia kummas tykkää, mutta mä tykkään tästä vanhasta puolesta enempi. Täällä meitä on 1 tai 2 perhettä samassa talossa. Meilläkin on ihan semmonen 1 perheen talo tossa mäen takaa. Se ei vaan ihan näykään tähän. Tässä me ollaankin kyllä aika vanhan talon portailla. Tässä asuu toisella puolella semmonen vähän erikoisempi mies. Ei se mikään paha mies on, mutta kumminkin erikoinen. Ei siitä kannata hohkavinas olla, jos se nyt kotiin tulee, mutta kumminkin vähän kannattaa vältellä. No, silloin usein musti tässä haukkumassa, niin te ei tiedätte, onko se koton vai ei. Mä luulen, että silloin se musti sen takia, kun ei silloin ollenkaan omaa muijaa. Varmaan se on sen takia erikoinenkin. Onhan se sisko Mimmi välillä pitämässä huushollia, mutta kyllähän me ei nyt kaikki tiedetä, ettei se ole sama asia kuin oma muija. Mä olenkin meidän Aleksanterilla usein sanonut, että kyllä sitä jonkun tarvitsee vähän pitää kuria ja järjestystä. Yksikin päivä kävi sillä lailla, että mä just kuokein meidän kukkapenkkiä tossa meidän toisella puolella ja kuuluu hirveä räksytys. No siinä oli käynyt niin, että Teemperi oli lähtenyt tulee mäkeä alas ja ajatteli puijaa sitä mustia. Se veti takin tällai pääsyli ja konttas pihan poikki ja musti räksytti. No silloin mä sanoin meidän Aleksanterille, että jos meidän pihalla alkaa vieraat miehet konttailee, niin mäkin alan räksyttää. Että on se hyvä, että silloin se musti. Fagerkullan asukkaita pyrittiin innostamaan puutarhojen ja kasvimaiden perustamiseen. Ruukki palkkasi asukkaiden avuksi puutarhaneuvojia, jotka huolehtivat yleisestä siisteydestä ja järjestyksestä. Heistä tunnetuin ja parhaiten mieleen jäänyt oli neiti Kerttu Räisänen. Likat ja pojan nöösit. Työläisasunnoista löytyi vain keittiö ja makuukammari. Omat pesutilat puuttuivat kokonaan. Ruokataloudessa tultiin toimeen melko vähillä taloustavaroilla. Osa astioista ja huonekaluista valmistettiin itse. Kekseliäisyyttä ei asukkailta ainakaan puuttunut. Hei Törmäskä, kuuleks sä? Tää! Tuu ikkunaan, niin kuulet paremmin. No? Mä vaan mietin, et olsko sul mul jauhoi lainaa. Mä jo telläin pernapataa ja pruunain läskiä tos pannuun. Ja sit mä huomaan, ettei mulla oo yhtään jauhoi. Piisaaks sul kaffekupillinen? Piisaa. Ai mul sen verran on. No mä pistän ton flikan tosta asialle. Pistä vaan. Mitäs teillä muuten? No, mitäs? Meillä ei mitään erinomaista. Mukulle, tossa on kipiänä taas ollut vähän. Aihan niitten nokat valuu. Sitä on nyt liikkeellä. Niin on. Mä menen nyt. No, mitäs teitil? Tää? Sitä mä vaan, et mitäs teitil? No mä ajattelin viedä tuolla meidän ukol kaffet. Niin, se onkin päivävuoros. Niin onkin. Tellääks pullafletaa kans mukaan? Hei suka mä tämmötis arkena. Mä laitan ton likan asiaan, niin pääset säkin lähtemään tonne tehtaalle. Kuule! Niin. Eiks olis hyvä, jos meitillä olis tossa seinässä semmonen luukku?
Nääs ettei tars koko aika huutaa ja juosta. Sä sen sanoit. Niin. Simmonen olisi hirmiä hyvä asia. Äkki meidin äärnei Simosseen tekee. Se on niin kätevä käsistäs. Se vois tehdä sen vaikka tohon ruokakomeron takaseinään. Näin on. Niin, et näin on. Hyvä paikka luukulla. Vuonna 1919 Fagerkullaan rakennettiin myös leivintupa, eli pakari. Tiilinen pakari oli Fagerkullan ja Haukkamäen asukkaiden yhteisessä käytössä. Talossa toimi myöhemmin osuusliike Tuen pesula. Tämmöttiin ei täällä katella. Pyykki plaanille siitä. Heti alkaa. Nämä on vähän huonot ootsit näillä seiskoilla kyllä. No jumman kautta tähän sopii. Jatka. Huhhuh. Joo. Pistähän tosta. Tää on pusuvasta. Vaimo antoi kaiken pistää. Nyt on isot sätelit. Joo kaikki. No sillä pääsee mukaan. No niin. Otaas kukaan. No niin. No. Kyllä nyt oli meidän akan pojalla hyvä päivä. Kuningaspari ottaa kultakelloihin. Millähän sitä selittää akalto rappiukon kellokarotuksen katot? No, selitä. Mitä selitä? Kello on minun. Ja rahatkin taitaa olla minun. Ei vittu. Minä katsotaan ääreen. Ei. Mennään kattoo. Oitatte vaan. Se on ässä kuningasjutuissa. Se on se 10 nyt. Perkele! Pentele, pojat. Meinas käydä. Onkos täällä nyt? Siellä on puheet. Ja täällä olisi suora. No, sulla on ässä pari. Ja musta väri. Musta väri, mutta ei ässä pari. No minä tulen vielä peliin. Otetaan minä panen tuon vitosen tuohon. Onko täällä vielä joku, joka haluaa jatkaa? Siis totta kai minä katson tän homman. Menkö vaikka viikon liksa, mutta... Mä oon ulkona. Muija piäkseen mut jo muutenkin. Miten sä noilla lähdet mukaan, kun eihän tuossa oo ees mitään? No
katsotaan nyt peli loppuun asti. Mä en tämmösten huijarienkaan pelaa. Ajassa vaihto omistaja. Ei, rahalla saa korttia. Korttia vaan, joo. Täällä nää Lorvi. Rekkoolille siitä ja sassii. Joo, se siihen. Kun mulla oli peli. Rahat mukaan. Ja pullo. Pullo. Onhan teillä kans kotieläimiä. Katos, kun meillä on kyllä kaikilla. On niitä kissoja, koiria, kanoja, lampaita, joillain on lehmiäkin, mutta kyllä sikaporsas on joka koris. Mä olen itse ottanut sen sijaan sillain, että saa jouluksi syötävää. Ja sit kun sitä suolaa, sitä lihaa, niin sitähän riittää pitkin kevättä. Mä olen laittanut pyhäsinäin lihasoppaa, kun se on meidän Aleksanterin lempiruoka. Siitä Aleksanterista kannattaa pitää niin hyvää huolta. Täällä joutuu moni muija hakee tilipussi suoraan tehtaan portilta, mutta meidän Aleksanteri tuo joka rahan kotiin. No muutenhan me syödään aika yksinkertaisesti. Me syödään puuroa ja velliä ja pernaa ja porkkanaa, mutta pyhäsin on sit lihasoppaa. Sitten me juodaan kaljaa ruuan kanssa. Jotkut juo kuulemma vettäkin, mutta kun me ei olla niin köyhiä, niin me ei on sit juotu kaljaa. Ja no mä lähden kyllä viemään sitä kaffepulloa. Kysytte sit vaan keltä vaan öömanskaan, niin mä pyöräytän teille sit kaffeet kun muutatte. Joo, oli hauska tavata. Ei musta kaffepullo jäi. Niin mulla tuli tässä samalla nyt mieleen, kun te ootte vähän maalaisen näköisiä, niin te ette tiedä näistä hienouksista. Meillähän on täällä sit lukutuvat ja leivintuvat ja urheilutuvat. Lukutuvassa sit luetaan työmiestä ääneenkin, jos ette itse osaa lukea. Kannattaa vaan katsoa, että kuka siinä lukee, et uskotteks vai ette. Niin, ja sit täällähän on vaikka mitä muutakin. Esimerkiksi työväenopisto. Mä ajattelin itse syksyllä nyt lähteä tonne kirjanpitokursseille. En mä semmoista nyt työkseni halua tehdä, mutta onhan se jotenkin sivistävää. Ja työväen näyttämö, jos te katoitte, että mä olen tutun näköinen, niin sehän johtui siitä, kun mä olin 7. veljeksessä Seunalan Anna. Mä sain sen roolin, kun mulla on sama etunimi kuin sillä Seunalan Annalla, mutta muuten mä näyttelin vaan. Se oli aika suosittu kappale se 7 veljestä. Me käytiin Ahmoilla ja Lopelkin sitä esittämässä. Mutta sitten yhten kesän ne unkarilaiset kansannäytelmät ei oikein vetänyt porukkaa. Tukkijoella olikin sitten jo toinen juttu, mutta kyllä mä nyt menen. Nähdään sitten ensi viikolla, kun tulette. Hei vaan! Karkkilan metalliteollisuus ja ruukkiperinne eivät ole vain historiaa. Ne ovat rautaisen kaupunkimme arkea uudella teknologialla päivitettynä. Metalliteollisuudesta ja siihen liittyvästä alihankintatoiminnasta moni saa yhä toimeentulonsa. Raudan hehku näkyy ja vaikuttaa edelleen miljöössä, kulttuurissa, meissä karkkilalaisissa.